Me ollaan tultu katsomaan Lahjan kanssa. Lahjaa, kun täältä. Älä seuraa sieltä isää, mistä isä. Suurta putousta. Ollaan käyty täällä tosi usein Lahjan kanssa. Nyt syyssateiden tultua. Putous on ihan omaa luokkaansa. Ei mennä Lahja sinne. Siinä on vanha talo, jota ei kalliolle rakennettu, ja se sortu, kun suuret vedet tulivat ja veivät kaiken mukana. Vai perustukset jäivät. Sitä ei oltu siis rakennettu Kristuskalliolle. Ja kun sateet tulivat, ne huuhtoivat tämän talon mukanaan. Tätä taloa ei siis perustettu Kristuksen tahdon varaan. Ja jos se olisi perustettu Kristuksen tahdon varaan, tämä talo olisi perustettu tehden Kristuksen tahdon, jonka Jeesus Raamatussa ilmoittaa. Mitkään sateet ei enää tätä taloa ole sen jälkeen hajottanut. Mutta nyt sateiden tultua virrat veivät talon mukanaan. Ja siinä seisoo enää seinä. Pelkkä muisto vain. Ja kun suurten vetten pauhuna kuuluu, niin kuin ne nyt maailmassa tekee, muslimimaailmasta tulee suuret joukot ihmisiä. Ja meri on Raamatun mukaan maailma ja kansat. Ja kun ne alkaa pauhaamaan, alkaa suurten vetten pauhina ja tulee suuret virrat. Ja vievät ne talot mukanaan, jotka ei ole Kristuksen varaan rakennettu, eli sille kalliolle. Ja niille käy kuin nää tälle talolle. Nyt ne sateet on alkanut. Ja ne, jotka ei Kristuksen tahtoa tee, ne huuhtoutuu näiden sateiden mukana, pesuvesien mukana pois. Kun uskovat pesee vaatteitaan, niin luopuvat menevät pesuvesien mukana. Eli he, jotka ei Jeesuksen tahtoa tee, ja tottele sitä ilmoitusta, jonka Jeesus Raamatussa meille tahdokseen ilmoittaa. Kiitos, Jeesus. Sinun nimesi, Jeesus. Aamen. Ja sit mennään Lahja. Ja seikkaillaan taas vähän se. Suurten vetten pauhina tosiaan tarkoittaa sitä, että suuret kansanjoukot lähtee liikkeelle. Ja nyt on lähtenyt muslimimaailmasta suuret Allahin soturit kristittyyn maahan, jossa ei Jeesusta kuunnella, kristittyyn ateistiseen länsimaailmaan. Ne ei tule tänne käännytettäväksi, vaan käännyttämään. Ne pitää länsimaailmaa vähän niin kuin sellaisena, kun toisessa maailmansodassa ihmiset lähti rintamalta lomalle, ne meni kotimaahansa. Mutta nää tulee lomalle rintamalta länsimaailmaan, jossa niille tarjotaan kaikki ilmaiseksi. Ja täältä ne lähtee Allahin soturit takaisin rintamalle kotimaahansa.
ja tulevat tänne takas lomailemaan. Näin ne toimii. Ja tästä on lööpeissä ollut paljon juttu. Suomi ottaa ne takasi, vaikka ne on täältä lähtenyt takas sotimaan. Ja niin ottaa muutkin maat. Me ollaan niille lomapaikka, jossa kerätään voimia takas rintamalle. Ja jos Suomi ei ala tekemään Jeesuksen tahtoa, niin kuin nyt ei tee, vaan polkee sitä, kirkoista poistetaan ristit ja oikeuslaitoksista poistetaan Raamattu. Kristuksen syntymäpäivää ei kirkoissa enää saa viettää. Välittämättä siitä, että joulu on väärässä paikassa. Ja se on silti meille Kristuksen syntymäpäivä toistaiseksi. Ja sitä ei kirkoissa enää kouluissa saa viettää. Täällä viedään oikeuteen uskovia, jotka Raamattuun turvaa. Mutta mitä annetaan tilalle? Moskeijoita! Suomessa siis tehdään Allahin tahto. Allahin tahto on juuri tämä, mitä nyt Suomessa harjoitetaan. Täällä ei tehdä Jeesuksen tahtoa ja tästä odottaa Suomelle tuomio. Suomi islamisoidaan. Ja sieltä ne suuret vedet nyt tulevat. Te näette itse sen tässä videossa. Ne vei ton talon mukanaan. Luopunut kirkkorakennus. Kirkko ei puolusta edes omia, niitä jotka puolustaa Raamattua. Koska Päivi Räsänen on uskaltanut nuhdella luopunutta kirkkoa, niin eihän kirkko voi sitä puolustaakaan. Mennään Lahja tonne katsomaan tää putous tuolta ylempää. Kävelessä sinne. Kävele vaan. Mennään tonne ylös katsomaan. Joo. Siinä se on. Luopunut kirkko. Ja sen rauniot. Jotka on vienyt luopumus mukanaan. Ja se, ettei enää Jumalaa kuunnella. Tänne on jäänyt pelkät seinät jäljelle. Ja tässä on ne virrat, jotka ne mukanaan vie. Ne on suuret ihmisjoukot. Suurten vetten pauhina. Joka nyt maailmassa kuuluu. Ja uskovat on sokeita eikä näe mitään. Ja sitä vaan tulee. Ja se vetten pauhina alkaa pauhaamaan koko ajan enemmän. Tälle virralle ei mikään talo mahda mitään, jos ei sitä taloa rakenneta Kristuskalliolle. Tää virta vie kaiken mukanaan. Tää virta ottaa omansa. Mutta Kristus vaatii omansa. Ja Kristus vaatii silloin, että me teemme hänen tahtonsa. Kuuntelemme häntä ja tottelemme rohkeasti. Tää sade ei lopu, jos kukaan ei tottele rohkeasti Kristusta. Vain heidän osaltaan virta laantuu. Muiden osalle tää yltyy ja yltyy. Ja noi huohut tuolla. Siellä ei kukaan pärjää. Ei ilman Jeesusta. Siellä on vastassa kylmä ja vetinen hauta. Hukkuminen. Kiitos Jeesus. Aamen.